Joo, Pati, joo. Nyt siellä on siivottu. Piti lumilapio hakkeja. Kun minä puottelin kuitenkin, niin sieltä tämän sisälokaari irti ja helppohan se nyt oli, kun oli jo oppinut ja olihan sitä jo vähän pestykin. Niin. Ja hitto, mikä miara tuolla on multa oli ja juossa. Pitää vielä käyttää tämä peräpaneeli irti siitä. Niin. Varmaan 6 lumilapiollista sitä liejua ja paino niin kauheasti, että voisi sanoa, että 15 kiloa se lapiollinen on. Ja vitsi, miten tiukka se jämähtää tuohon niin kuin lattiaan, vaikka se ei ole niin kuin kuivannut. Minun piti tämmöisellä kolalla tyrkkiä ja silläkin tuntui, että hyvä, että jakso irrottu. Että tämä voi tehdä hyvää, kun itse asiassa silloin, kun on suvilunta tässä semmoinen 10 senttiä perseessä, niin tuntuu, että on takajouset liian löyset, että se niinku tuntuu niin kuin olisi hirveä kuorma peräkontissa. Niin kyllähän se nyt tämä liejukin täällä pikkusen siihen vaikuttaa. Niin, mutta se tärkeä juttu, niin tästä nyt löytyi väliä. Oikeasti. Ja sitten niin tällä puolella. Tuossa. Mitenkä minä äsken heittelin? No. Aika paljon on vielä väliä itse asiassa. Vaikka ei se kolise. Mut siinä on semmonen viennätys tuossa. Tässä on niin kummallinen tämä systeemi, kun tämä joosjalka on tämmöisen ulokkeen piässä, niin se kiääntää tätä niinku tätä ulospäin ja yläpäätä sisäänpäin, niin siellä ei kyllä välykset kolise. Joo. En tiedä paljonko tuo vaikuttaa, mutta pannapa uusi hela siihen, niin kuin toisellekin. Mutta ei se toinen noin väliä ollut. Se oli vaan semmoinen rentoreino. Ei kun töihin. Siinä se nyt on. Ja väliä on. Ihan selkeästi väliä. En tiedä. Vähän jää arveluttamaan nämä. Kyllä näitä kun tämä on paikallaan tuolla ja tuosta viäntelyä tuollaisella pitkällä raavalla, niin kyllä ne jonkun verran notkuu. Mutta en minä tiedä, jos tavallista vahtia ajetaan suoralla tiellä, niin ei se nyt ihan kaaheet kuormat tule kyllä. Että en tiedä. On ne muuten aika hengettömät nuo korvakot, missä nämä on kiinni, kun miettii tuota alumiinia ja ei ole varmaan kuin 5 milliä paksut nuo lirpakot. Erikoista. Niin. No, onhan nuo kestänyt. Kokeillaan taas. Vieläkö se lähtee? Ai niin, tuo piti panna väliin. Hyvin lähti. Tehdään tälle kuitenkin tämmönen vääntelytesti vielä nyt. Kuosta kunnolla. Noin. Niinku. Ei vuon tahossahan niin tiukka ruuvenkissä. Annapas näin päin tämä. Sitten tästä. Tämä on muuten selkeästi paskempi tämä. Ihan lerppa. Niin on. Ei tarvii tiukkaan laittoa, niin kestää näin pyöritellä. Mikä se ihme sen on syönyt? Joo. Nytpä taitaa käydä niin, että minä paan tuon, missä on nuo uretani puslat. Niin. Hittolainen.
En tiedä. No on tämä. Tää on lerppa. Se on siis juttu on semmonen, että tätä tukivartta ei sua tuolta tarvikkeena. Ja uusi maksaa, niin olikohan se 500 vai 800? Jomminkuun. Teslalla. Niin. Nyt kyllä harmittaa, kun epäsymmetrinen tulloo tuosta, mutta no, minä vaihan myöhemmin tuon toisen puolen sitten kuitenkin vielä sitten. Niin joo. Jos vaihan. Ei muuta kuin tähän se uusi jutska tieltä näin. Näin päin se on. Niin. Ja rasvoa tuo. Tässä on sisu. Tämä on vähän niinku sisu karamellille. Tässä salmiakin pikkusen haessu. En tiedä, liittyykö se tuohon nimeen. Pannaan siitä. On mänössä jo. Niin, voisin tämän painoa no, niinku näinkin päin. Totta, totta. Samahan se on. Aina pitää joku tippua. Perkele. Tuo. Nyt pysy siinä. Nytpä mulla on tämä A-raastukivarassa toi linkki nyt kädessä sitten. Tämä tuntuu. Ei siinä ole väliä tuossa. On se aika rento tuo pallopuoli, mutta se muuten se pultti, minä olin sitä katkaisemassa ja melkein poikki oli. Yritin siinä sitten viänteen lopuksi, niin kuin edellisessä toisellakin puolella, niin se lähti ihan suorana pois. Se kun tämä pia lähti niin kun siellä huorukassa nousemaan, niin se sopii kallistumaan se pultti. Siinähän on pitkä reikä. Ei olisi välttämättä tarvinnut katkaista eikä uutta pulttia. Ei kyllä ole mitään vikkoa tässäkään. Niin joo. Mutta uudet laitetaan. Näin on. No niin, 1,5 tuntia siinä meni tuolla toisella puolella. 2 tukivartta niinku vaihtu tavallaan. Onko siinä muuta? En muista. Niin, mut nyt on se hetki, että onko siellä sitä öljyä? Ottapas. Noin. Jännitystä elämää. Ti-ti-di-di-di-di. Tähän ei ole varmasti tehty ikinä mitään. 7,5 vuotta, 200 000 kilometriä. Siltä ainakaan nyt löydähtää. Nyt tuosta. Oh, siellä. Kyllä, ihan hyvän näköistä öljyä. Ihan kuin ATF. No niin, helvetin hyvä juttu. Voi hengittää taas. Ihmislapsi. Näissä on joissakin ollut, että tuo vetoakselin Stefasta vuotaa. Mutta onneksi tämä ei ole sitä ihan ensimmäistä ja toista settiä. Että tässä on moni asia paremmin tässä kuin niissä ensimmäisissä äsissä. Tiellä on irti vielä tuo. Nytpä se rupeaa olemaan laitettu tältä päivään. Etupiassa on lisse, mutta en minä nyt ennen tänä päivänä. Niin.
se vaan jänneksi mennyt tuota paine. Eli mua ei taaskaan tässä hammassa tarvinnut kuin pelkästään jotta puhistellessa. Että entisaikaan kun Aato korjaamassa oli töissä, niin koko ajan oli letku käessä kuin jotta. Kun ne siis akkukonneet. Akkukonneet on tullut ja tulleet jäädäkseen. Niin kuin. Ei muuta kuin Aato alas. Oli oma juttu sen näissä muovissa, kun tuostahan katkes. Mä panin paksut. Katoin tuonne, siellähän on takakontin pohjassa semmonen potero. Ja nämä siihen nämä kohdat, niin minä uskalsin panna uuden ruuvin sinne. Ja paksu ihan eristekin oli, niin soppii törröttämään. Tällä kertaa oli mulla tässä muuten tämä poikkituki. Kyllä se hyvä on. Mutta ei. Minähän sanoin, että Tesla-nostossa ei välttämättä tarvii, mutta nyt se nyt kuitenkin on siinä. Että hiluksiahan minä tällä kokeilin nostoa, niin ei uskaltanut ennen kuin tuon laittu. Kun hiluksi on yhtä painava kuin tämä ja sitten sitä on pakko nostua rungosta. Ja se runko on niin, varmaan alle metri on se pitkin juoksuin väli tässä. Niin nämä nostopaikat tullut tänne näin. Ei se niinku jaksa nämä keltaiset jalat niinku tukkea sitä ollenkaan. Niin on. Hyvin toimi nostin. Ei muuta kuin tuota alas ottaa. Ensin vähän ylös. Sitten alas. Työnte taaksepäin, että sopii menemään penkille. Kyllä se nyt horottaa korkealla. Autoon. Joo, sitten tuosta. Huolto. Hinaustila pois. Noi, sitten tuo nosturitila pois. Ja. Joo, sitos normaali. Sehän suhahteli. Ovi auki. Suohan nähdä. Onko se nyt? Kois ihan sen verran, että ihan ratti olisi päin helvettiä. No nyt sitä pyyhällettä asfalttitielle. Uiku oli liukasta tuossa. Uran reunassa. Ei vielä mitään, ainakaan pilalle on mennyt. Ratti on ihan niinku helvetin hyvin suorassa. Itse vähän paremmin kuin ennen. Ennen meinas haluta, ihan niinku se perse olisi halunnut roikkua oikealle, että ratti on niinku vastaohjois. Miten niin tuntuu, että perä on hirmu korkealla, en minä tiedä. Mikä siellä nyt mukaan on muuttunut? Hyvä. Just silleen sen verran hyvä, että ei ole mikään kiire sinne pyörän suuntaaksi. Että voi tuo etupia nyt laittaa ihan sitten kun joutaa. Voisi vaikka varata se ajan tuota etukätteen ja sitten laittaa se etupia. Siellä on niin paljon niitä sieltä mahdollisuuksia, että se on ihan päin helvettiä varmasti kun kaikki tukivarret laittaa. Hyvälle tuntuu kyllä. Tehdään Y-kierros tässä.
on jännä juttu, kun aina kun niinku on tuohon peräpiähän jotta ropeiloina, niin joka kerta tuntuu siltä, että ohjaus vaste on niinku tiukempi, että niinku keskittää paremmin. Ja siis ei se ole mutua, kyllä se varmasti sen tekee, mutta on niinku aika vaikea aina keksiä se syy siihen, että miksi se niin tekisi. Ja toisin sanoen kulkoo aina paremmin suoraan. Niin kun nyt menee kyllä tosi kivasti suoraan. Mutta oli kyllä jännä, että just ne toelinkit, mitkä on yleensä kaikilla väliä ihan myötä, niin ei ollut sitten. Niissä ei ollut mitään vikkoa, mutta ne nyt on kuitenkin uudet laitettu. Pissapojan suuttimetti on tähän nyt muuten uudet, semmoiset paremmat malliset. Että tämä ruikkii liian alas tuo. Lasikin on kulunut alkuperäinen ikkuna, niin tuo yläreuna on tosi nuarmunen sen takia. Vitsi, hyvälle kyllä tuntuu itse asiassa. Ja oikeastaan tuntuu niinku olisi niinku ryhtiä enemmän tuossa. Mutta toisaalta se paino liejua puuttuu pari 30 kiloa ainakin perästä, ellei jopa 50 kiloa. No, eiköhän tämä video ollut tässä. Heippa. Kävin vielä ajamassa uudelleen. Vielä kävin herkuttelemassa. Kyllä se perkele on tyyli oikeasti hyvä. On se ihan toisin tuntunen. Varsin niistä niinku on kaare ja semmoinen rautahaetto, niin on niinku tänne korvin välissä on jo se tieto siitä, että kun se siinä heittää, niin se niinku tekee tänne silleen. Niin. Nyt ei niinku tuntu, että se heittokin on paljon pienempi. Ihan ihme on, miten paljon vaikuttaa.